Tervehdys! Talvipäivän seisaus tuli ja meni, vaikka sitä ei ehkä täällä etelärannikon sohjossa vielä huomaakaan, mutta kohti valoa käydään. Joulu tulee ja ainakin tasavallan presidentti Sauli Niinistölle se on työpäivä, nimittäin mediatietojen mukaan Niinistö aikoo aattoiltana esiintyä joulupukin sijaisena, jos näin saa sanoa, ja tämä se saattaa olla homman nimi joissain muissakin lapsiperheissä, eli iskä sattumalta joutuu käymään juuri ulkona harmillisesti sillä kohtaa, kun joulupukki tulee käymään. Hiilinielut romahtivat ja se ei kyllä ole mikään ihme, koska täällä paniikissa jo hakattuja kuusimetsiä myydään sähkökriisin keskellä kärvisteleville kaupunkilaisille pitkin kadun kulmia. Semmosta menoo. Mutta tietysti jos ongelma on se, että ne metsät tuottavat enemmän päästöjä kuin mitä ne sitovat, niin tämähän ratkeaa samalla tavoin kuin Keski-Euroopasta hakataan metsät pois. Vuodenvaihteessa aloittavien hyvinvointialueiden rahoitus ei kuulemma kaikilta osin ole vielä selvää ja on jopa mahdollista, että jos ei lisää rahaa löydy, niin hyvinvointialueet joutuvat tekemään leikkauksia. Tyhmempi saattaisi tietysti kysyä, että eikös ne juuri leikkauksia tekemään perustettu. Tilanne on sen verran kriittinen, että Yleisradio aloittaa kuulemma heti loppiaisen jälkeen uuden television ajankohtaisohjelman, jonka nimeksi tulee A-potti. Oletteko muuten jo nähneet sen Yleisradion maailmalle lähettämän video, jossa joulupukki matkaan jo käy? Se on joka joulu aina yhtä suuri ihme, että miten korvatunturilla keskellä kaamosta paistaa aurinko. Niin tälläkin kertaa. Tässä takana muuten helmikuun alussa järjestettiin Konvoi Finland -mielenosoitus, kun bensan hinta oli juuri kivunut yli euron ja 70 sentin nyt. Voisi tietysti kysyä, että missä se mielenosoitus viipyy, kun ainakin jossain päin on menty jo euro 70 allekin. Venäjän presidentti Vladimir Putin ilmoitti yhtäkkiä, että Venäjä pyrkii nopeasti lopettamaan Ukrainan sodan. Sodan, josta ei siis aikaisemmin saanut edes puhua. No, tämähän periaatteessa voisi olla hyväkin uutinen, sillä Venäjä ehtii kenties vetää joukkonsa jo vuodenvaihteeseen mennessä Ukrainasta. Että ei muuta kuin konvoi russia pystyy vaan. Joulun kaupallisuus on tietysti asia, joka aina puhuttaa, ja nythän tässä jo Yleisradion kanavillakin kuuluu näitä pölynimurimainoksia. Näin sydämeeni joulun teen ja mieleen hiljaiseen.